Perkele. Tapahtuu. Anna pieni huika viinaa. Ota pieni huikka viinaa. Vat kaikki. Nousku. Ei mie sit sinne. Ei kun mie sano pien vähän Missä aikaa. Missä on viina? Tää vaatii miehet kuitenkin tämmösiä skillsejä. Osku, selitä samalla mitä tässä tapahtuu. Tässä tapahtuu semmonen asia, Allas että tikku tänne. Että tässä mies pyllistää. Ja hän haluaa olla hyvin hot perseestään. Ja haluaa toivottaa kaikille hyvää päivää. Sitten. Sitten ja me vedetään tehdä yhden viinan. heitä nyt ne tumut naamaan ja käy sytyttää. Joo, riittää. Joo. Käykää nyt pojat syyttämässä tikku tai... Joo, me sytytään sut saatana. Tää tuntuu ikävältä tää persereiästä. Joo, niin varmaan tuntuu. Nyt rotistasit. Vittukas. Jäi siihen kiinni. Voi vittu. Oi jumalauta. Oi voi. Noin. Ei voi enää ei paljon sattuu. Mitä se nyt? Yksi vielä. No yksi vielä. Se lähtee kunnolla. Yksi vielä. Tähän kerrankin lähtee tänne Yksi vielä. Karhuvuoren taivaalle, perkele. Niin. Kunnioittaa Suomen ilmatilaa Anna kuitenkin. 2. Kuulin, että Me ruottavasti laittaa kuuluvat. yhteinen varoitus. Tää Joo. on spika. Joo. Ruotsalaisten kuulemma varoittaa. Loukan Suomen ilmatilaa, niin pitää tässä nyt vähän pistää takaiskuun. Perkele. Ei mun puoleksi on ruotsalainen. Ai, niin joo. Sori. Mitä näkyy? Moi moi! Ei mitä oliks se ketään. Ei. Kyllähän Suomellakin tää ilmakorjaa on kuitenkin kunnossa. Pitää... Pitää rohkaise vaan siitä. Onks ne yhdessä? Saat se nyt... Tekee se nyt mitään vittu. Joo, nyt tuppaat nää souli. Nyt Osku. tuppaat nää soulee vittu. Stänneri. Katoit ne molemmat. Katoit ne jää siihen asshole kiinni. Tuppa vähän syvemmälle. Sytät se on niitä vittu. Ei vielä. Varttu. Vittu. Housut vaan. Voi jumala. Sun housut palaa vittu. Ai vittu. Vittu jos tää näin videolla, niin vittu mä tapan itse. Oi vittu. Toi jos saa videolla, niin tapaa. No ois... Yksi vielä. Oisko yksi vielä? Tää enää paukkaa. No niin, nyt se on muuten, katsotaan. Joo.